No niin, hyvät lapsukaiset, lapsiystäväni, nyt minä kerron teille sadun maagisesta metsästä ja sen eläimistä. Ja siitä, jos syö liikaa taikasieniä, mitä sitten käykään. Ei tätä. Ai ei. Tämä oli se eri ohjelma. No joo, no jos mä kerron siitä ketusta. No niin, olipa kerran kettu. Ja se kettu asusteli metsässä. Se oli vähän vihainen kettu. Sillä oli nimittäin kasvanut suuret hampaat. Ja tämä kettu päätti syödä pieniä marjoja, joita oli kasvanut pieneen pensaaseen tuonne. Mutta erehdyksessään tuo kettu juoksennellessaan ja napatessaan niitä pieniä marjoja, ai niin, sillähän on myös silmät, että se katselee niitä marjoja. Ja tuolla toinen silmä. Noin. Siinä se, nyt se näyttää kyllä ehkä enemmän lohikäärmeeltä, mutta hänellä oli myös toinen muoto. Tällä ketulla hän pystyi muuttumaan nimittäin lohikäärmeeksi, mutta eipä siitä seuraavalla kerralla siitä. Sitten kävi eräänä iltana semmoinen ongelma, kun hän oli syömässä niitä pieniä marjoja täällä, joita oli paljon, joita sitten eräs pieni perhonenkin oli syömässä. Tuossa se perhonen liihotteli noin, ja sillä oli tällaiset kivat siivet, ja sitten sillä oli jalat tuolla. Ja tällä tavalla se olla tepsutteli siinä, niin yhtäkkiä se kettu nappasi kouraansa valtavan sienen. Ja se haukkasi siitä palasen siitä sienestä. Ja tiedättekö mitä sitten tapahtui? Siellä nimittäin tuli semmoinen pieni rotanpoikainen paikalle. Ja se rotanpoikainen nauroi sille ketulle ja sanoi, että tiedätkö mitä sinä kettu olet mennyt tekemään? Katsokaa, tuossa se nauraa se pieni rotanpoikainen. Sillä on valtavan pitkä häntä, jossa on sellainen nuolikärki. Tuolla on myös rotalla silmät. No nyt itse asiassa tuo rottahan näyttää enemmän siltä ketulta kuin tuo kettu itse, mutta sillä rotallakin on semmoinen ominaisuus, että se pystyy tarpeen tullen muuttumaan ketuksi aivan yllättäen. Ja tässähän se on muuttunut. Ja nyt koska se nauroi niin suurta nauroa, tämä on lapset kirjoitusta. Ja se tarkoittaa, että se kuvaa sitä naurua. Ja se nauraa sille hurjasti sille ketulle ja se kettu vain pitelee pöljyyksissään sitä sientä kädessään, koska ei ymmärrä mitä hän on mennyt tekemään. Ja sitten ne marjat vain siellä kasvaa, möllyttelevät isommaksi ja isommaksi, eikä niitä kukaan syö. Ja niitä marjoja alkaa jo huolestuttaa, koska ne täyttävät sen marjapensaan ja miltä se sitten näyttääkään. No sinne paikalle sitten yllättäen täältä takavasemmalta, yleensä takavasemmalta aina tulee kaikenlaista. Ja nyt muun muassa tästä takavasemmaltahan sieltä ilmestyy, ja sieltähän ilmestyy tietenkin suurisilmäinen, mutta hyvin pienipäinen olento, jolla on hirvittävän pitkät ja hentoiset kädet ja pitkät sormet. Nimittäin näillä pitkillä sormilla on tällä suurisilmäisellä oliolla on semmoinen nenä vähän niin kuin sialla, eli porsaalla. Ja siinähän on semmoinen ongelma, että normaalisti tai aina kun tulee nuha, niin tuollainen kärsähän saattaa mennä tukkoon. Ja siitäpä johtuen tämmöiset pitkät sormelaiset ovat erittäin hyviä kaivamaan tuota nenää. Niin no siitä sitten seuraavalla kerralla ja sitten vielä siitä seuraavalla kerralla, koska ei tämä ole se tarina. No nyt itse asiassa tämä suurisilmäinen olio, jolla on irtojalat, se onkin hämmästyttävää siinä, että sillä pystyy olemaan irtojalat, koska ne jalat, niillä on ihan oma elämänsä. Tuossa on polven möllykkä ja siitä lähtee sitten sääriä, sillä on tällaiset kummalliset varpaat ja nämä jalat, niillä on sellainen ominaisuus, että ne pystyvät lentämään. Niistä tulee kaasua tuolta varpaiden välistä. Noin. Ja sitten se kohoaa ilmaan päin tuohon suuntaan. Tämä nuoli kertoo siihen, mihin suuntaan se nousee. Näin, tällä tavalla. Ja koska tämä on sellainen suurisilmäinen olento, niin sillä on äärimmäisen tarkka näkö ja se pystyy suoraan täältä heti analysoimaan, että mitkä marjat täältä maistuvat hyvältä. Ja tiedättekö, mitä se kettu samalla tekee? Se aivan olla möllöttelee ja pitää edelleenkin siitä sienestä kiinni.
koska se on vähän yksinkertainen kettu. Ei se ymmärrä. Voi kettu, polo pieni, ymmärrä nyt liikkua siitä johonkin. Kyllä se on tyhmän oloinen. Ja tuokin vain räkyttää ja nauraa tuo pieni rotta tuolla. Tee nyt jotain, hyvä mies, ei kun nainen tai poika. No niin, sitten sille tulee tälle perhoselle toinen kaveri. Täältä se lentää. Sen pää on pyöreä kuin appelsiini. Sillä on tuollaiset pienet pallukat ja sillä on vinot silmät. Sillä on pikkuisen sihrustavat silmät, koska se on ollut paljon auringossa ja auringon säteet kun paistavat pikkuperhosen silmiin, niin se joutuu sihrustamaan silmiä, jotta se näkisi paremmin. Sitten sillä on isot saappaat jalassa. Tiedättekö miksi? Arvatkaa miksi. Se tykkää hyppiä paljon lätäköissä. Sellaisissa lätäköissä, jossa kasvaa juuri näitä marjoja. Siis nämä marjathan eivät kasva lätäköissä, vaan oikeastihan ne kasvavat tietenkin tässä pensaassa, joka on tässä, jota tämän olion jalka havittelee. Ja kun tuo rotta tuolla nauraa sille jalalle, joka lentää itsekseen, sillä on muuten sillä lentävällä jalalla kaveri ja se on lentävä käsi. Se on tällainen. Se on vähän pienempi. Se on irronnut tuolta, siitä luu törröttää vielä irti. Se on mennyt poikki. Ja sitten siitä roikkuu tuollaisia säikeitä. Ne ovat niitä rustoja jänteitä, joita on tämmöisessä tilanteessa. Tuosta se on lähtenyt irti. Katsokaa, voi pientä poloista. Siitä on irronnut käsi tuosta. Voi kauhistus sentään. No niin, sillä tavalla ne lentelevät kohti noita marjoja. Yllättäen siellähän onkin jo eräs käsi tullut tänne marjapensaiden vieren ja se on tuolta kauempaa joku kurkottamassa. Kuka ihme kurkottaa tuota pientä marjaa tuolla? Voi kauhistus, sehän on tuollainen joku lentävä, mikä lienee palleropäinen otus. Omituisen muotoinen, se muistuttaa vähän venettä, jos tarkempaan katsoo. Ja sillä on huono ryhti. Näin se on, tällainen se on. No hyvänen aika, minkälainen ruumis sille nyt tuli piirrettyä. Eihän sillä nyt tämmöinen voi olla. Sehän muistuttaa aivan jotain muuta. No mutta ei se haittaa. Sillä on uimahousut jalassa, jotka ovatkin sortsit. Näin, sillä on kauniit sortsit ja sieltä se kurottaa. Nimittäin tällä ihmeotuksella, niin sillä on hirvittävän nälkä. Ja sieltä jo tippuu tämmöisiä pisaroita. Ne tippuvat tänne alaspäin, koska sillä on niin kova nälkä ja se haluaisi tältä napata. Ja yhtäkkiä se heilauttaa tätä kättään tällä tavalla ja ne lentävät ne marjat täältä pikkuhiljaa suoraan sinne summuun. Noin ne vaan lentävät. Ja itse asiassa hän on ainoa, tämä pieni olio, jolla on kummallisen näköinen pää, on ainoa, joka saa niitä marjoja, koska eihän tämä olio, kun sen kädet ovat irti ja lentävät jalat, niin eihän se niitä pysty syömään. Ja nuo perhoset ovat liian yksinkertaisia ymmärtääkseen, että marjoja voi syödä. Ja tässä se ketun tollukka. Siinä se olla möllöttää, vaan se sieni kourassa. Menisi kotiin tai tekisi jotain järkevää. Eihän tästä mitään tule. Ja siellä se rotta nauraa napottaa. Sillä on kielikin lähtenyt irti, se melkein lentää. No, nyt sitten tapahtui niin, että sitten laskeutui yö ja tuli hirvittävän paljon mustaa väriä ja sitten tuli yö ja niitä ei näkynyt enää ketään. Sitä alkoi tulla vaan sitä yötä tähän päälle. Sitä vaan lui täältä, näin se meni mustaksi ja sitten seuraavana päivänä olikin jo seuraava päivä. Ja sitten siellä seuraavana päivänä sitten paistaa aurinko. Tässä se paistaa. Ja sieltä takavasemmalta on taas tulossa joku. Mutta kuka? Siitä minä kerron sitten ensi kerralla. Hei hei lapset. No. Mikä on? Aina kaattu ensin.